What the fuck? Go! Go! What the fuck go? Ei oo ees padboxi. Idiot. Oh my god, you eat- Tästä on väliä. Mä osaan sanoa yhtään kohtaa. Mistä me tehdään katto? Tehdäänkö puusläpeistä? Tehdään se vihreästä. Ok, kivisläpeistä. Ok. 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 Tälläi. Ui vitsi. Et sä nyt si... Ei tää... Ei... Eihän tämmönen katto. Tähän ei saa laittaa. Vai mitä se tehdä? Eihän tämmönen katto. Joo. Ja täydä. Tantsukin tykkää. Pidä okay, vähän oma ruumiini, kun mä en nukkumaan. Itse asiassa äkkiä nukkumaan, koska... Mä tipuin alas, kun mä en nukkumaan. Mä näin. Mä laitan sen, kun alas ja mä tippun katossa vielä. Voi tantsua. Mitä? Mennä. Voi raukkaa. Itse missä on team, what the fuck. Jatkaa purkamaan tossa sisään. Ai, mitä vittu? En näe mitään, hei, sänkö? Tyyppi pelli mun sänkyy. Osa silleen kumma. Joo, se on kummiks on. Joo. Se muuten sammu. Se näette kakka. Mä en vissiä ammu eikä lähellä. Joo. Musta on semmoista erittäin vihane. Minkä takia mulla on Mussolini mun frändeis? Kai sillä on se hieno kuva. Oh god. Ei. Jaa, se kun se sen pyörä. Ei, erittäin sepä kuva. Oota, mistä kattoo siihen kameraa, sulla ei hienosti. Just toi. Tietäis mikä on Eko Venäjäks? Rush B. Oh my god! Melkein lähti mun päin. Pääsin kyytiin. En mä viitti ensin kyytiin, ne kuoli ihan varmaan. Sä paloa alo. Se jäi siihen vielä. Vitsi mikä auto. Pääsääkö se ton ylös muuten? Enpä... Vois kivet takas ylös. Ai! Mä olin sitten. Mä pelästyin. No ei, jos mä otan sen täällä, niin... Au. Dunker 440 volts. Au! Mä löin sun päästä tankoon. Ai vittu, missä? Se on varmaan se... Mä voisin tursi tälläin. Älä ampu lampiin. Au! Vittu mikä smash! Sieltä tuli Hulk smash. Mä lennät ilmassa sillä lailla, lyöt yläkautta.